Etelä-Pohjanmaa on Suomen sivistynein maakunta. Se johtuu pitkälti siitä, että täällä on aina lankalauantaina osattu ajaa noidat pois pääsiäisvalkeuttajalla. Tänä iltanakin syttyy täällä monessa paikkaa kokko. Itse menen tuohon Kirkonkylän nuorisoseura pellolla olevalle kokolle. Ja siellä on paljon työtä ajaa niitä noitia, mutta mä luulen, että meitä auttaa pikkusen, kun tuo tuulenvire on etelään päin. Ja saadaan täältä ne kyllä lähtemään. Niitä rupeaa varmaan tulee sinne Pirkanmaalle sinne 9 pintaan. Ajakaa sieltä niitä sitten etelään päin taas. Ja helsinkiläisten kannattaa osallistua kanssa. Ajatte niitä sieltä sitten merelle päin ja saatais tällä konsti menestyksellinen kesä ja loppuvuosi. Johdetaan tätä hommaa täältä Etelä-Pohjanmaalta, kun me osataan tää homma ja ollaan tätä aina tehty. Mutta me tarvitaan kyllä muidenkin apua, muiden maakuntien, että osallistutte sitten niiden ajamiseen. Ja on sen verran hädissään jo ne noidat, kun ne lähtee täältä, että ei siellä tarvitse muuta kuin pikkasen siellä näyttää tulta, kyllä ne sitten siitä aina eteenpäin menee. Saahan tästä vuodesta kyllä oikein hyvä. Kesän sadosta runsas. Ei muuta kuin kaikille oikein hyvää pääsiäistä. Järvestä Rannanjärvi on kuollut. Rannanjärven hauralle on marmoripatsas tuotu. Hei! Rannanjärven hauralle on marmoripatsas tuotu.